on puhuttu oppivelvollisuusiän nostamisesta. Minusta se on kallis ratkaisu, eikä oppivelvollisuusikää tule nostaa. Sen sijaan syrjäytymistä torjutaan parhaiten siten, että maamme kilpailukyky palautetaan siten, että Suomessa kannattaa taas tehdä töitä. Silloin on myös nuorille töitä, silloin kannattaa opiskella, jotta pääsee sellaiseen työpaikkaan, mihin haluaa. Sosiaaliturvasta on mielestäni tehtävä vastikkeellinen. Jonkunlainen työvelvoite voisi olla, ja ennen kaikkea erityisesti nuorille, jotta he saisivat sosiaaliturvan vastikkeeksi työkokemusta. Siitä on hyötyä ja se on arvokasta jäljempänä myöhemmin elämässä.